Katotanpa mitä on käynyt. Jäljet näkyy. Se on vaan leiponut kiinni. Leiponut aivan sairaan pahasti. Ihan niin kuin ei olisi ollut jäähdytysnestettä. Mutta kyllä sitä oli. Tai olisiko vesipumppu hajoon. Ei alkanut uuden männän tarina hyvin. No niin, eli näin kehnosti kävi. Ja aluksi kyllä oli semmoinen tunne, että voi hyvänen aika, että mitä tästä taas tulee. Alkaa taas aika käydä vähiin. Mutta toisaalta sitten rupesi vaan naurattamaan, kun tämähän on näköjään ihan joku, tämä on täysin normaalia. Eli tässä on edellinen mäntä, niin siinä on tasaa samanlaiset jäljet. Se on vaan joku, että sille pitää saada sota-arvet ensin. Eli se on leikannut kummaltakin puolelta kiinni. Ja se ei siis ollut tämä männänrengas. Se olisikin ollut paljon pahempi tuho luultavasti, jos se olisi tämä ollut. Ja nyt on vähän mysteeri, että mistä tuo voi johtua, kun minusta siellä ei pitäisi olla mitään vikkaa. Mä tarkistin, että se vesipumppu pyörii ja siellä oli vettä ja öljyä on bensaseassa. Mitään ei ole muutettu. Eikä se minusta ollut laihallakaan. Ja sitten jotkut ehkä saattaa tietää minun mielipiteen sisäänajosta, että sisäänajo on periaatteessa turhaa. Minun mielestä sisäänajoksi pitäisi riittää semmoinen 5 minuuttia, että käyttää sen lämpimäksi ja sitten pikkusen kierrättelee. Ja sitten ehkä ensimmäiset 5 vetua niin ei anna ihan täyttä kaasua. Tai ei vejätä ihan loppuun asti. Ja sekin koskee lähinnä tätä männänrengasta. Kun minusta se on tämä männänrengas ainoa, mikä siellä periaatteessa sisään ajautuu. Ja tämä mä olin jo sisään ajanut aikaisemmin. No sitten mä alkoin miettiä, että onko nyt tosiaan niin, että mä oonkin erehtynyt, että kun tämä mäntä leikkasi heti kiinni 2 vuotta sitten, en sisään ajanut muuten kuin tolleen, miten äsken selitin. Ja tällä oli taas sama homma. Että olisiko se sittenkin niin, että sisäänajo pitääkin tehdä? Olisiko se niin, että kaikkien mopojen ohjekirjat onkin oikeassa, että kun ostat uuden mopon, niin siellä ohjekirjassa lukee, että 500 kilometrin sisäänajo. Kyllä mulla alkoi jo kurkkua kuristaa, kun mä mietin tätä. Että onko minä tehnyt näin paha virhe? No, mutta sitten mä päätin varmoin vuoksi mitata tämän männä. Eli tämä pitäisi olla vakiokokoinen mäntä 40,25. Se on saman kokoinen kuin tämä vanha. Ja kuinka ollakaan, niin no tätä mikrometriä on nyt hankala lukia, mutta tuo on 40,28 tai 27. Eli se on noin 3 satkoa liian iso. Sitten mulla on tässä toinen samanlainen mäntä, josta en ole vielä lyhentänyt noita helmoja. Niin tämä on 40,25 niin kuin pitääkin olla. Eli nyt iski sitten huono tuuri. Eli tämä on joku maanantai-kappale. Tuossa lukee, että A, mutta tämä on varmaan oikeasti joku CK-mäntä. Kun tämä on semmoinen Metrakitin pyttysarjaan tehty mäntä, niin yleensä monen pyttysarjaa saa aina jonkun A tai B tai C-männä. Ne on aina pikkusen isompia. Niin tää on varmaan joku C-mäntä oikeesti. Ja pytyissä on sellaiset setit. Mutta tuo nyt on vaan alumiinia sulanut kiinni. Tuo saa pois. No, nyt vaan annetaan hiomapaperihouto tälle männälle. Mä laitan tämän samaan takaisin, kun se on niin iso työ muokata tuo katkostapin paikka. Se ei kyllä paljon hiomista vaadi, että siitä saa sen 3 satkoa pois. Ja sitten siinä on nämä sota-arvet, niin sitten sen pitäisi kyetä taistelemaan siellä, kun se on nyt karaistunut. Ja sitten mä laitan tänne pyttyyn lipiä, eli viemäriavausainetta, niin se syövyttää nuo alumiinit pois. Ja sitten pikkusen hoonaan tätä pyttyä. Tämä pytty ei ole kulunut paljon ollenkaan. Tässä on täältä alhaalta vähän kulunut, mutta täältä ylhäältä ei. Eli aivan todella hyvin kestää tämä ompelukoneen valurauta. No niin, nyt kävi näin, että viemäriavaajaa ei tietenkään ollut. Mutta kokeillaan tätä. Minusta tämän pitäisi syövyttää alumiinia. Täällä lukeekin, että ei saa käyttää alumiinilla.
Aivan sairaan hyvää tulle. Hioma paperilla. Nyt ne lähti jo tästä ylhäältä. Otetaanpa käsiin tästä alhaalta, niin ei turhaa isonneta sitä. Nonni, hyvää tuli. Nonni, nyt se olisi taas iskussa. Noin 3 tuntia meni ylimääräistä aikaa tuohon. Mutta eipä harrastuksessa lasketa aikaa. Ja jos vertaa automoottori, että 4 pyttyä pitäisi hoonata, niin siihen verrattunahan tämä ei ole mitään. Sen takia mä suosittelenkin kaikille autovirittäjille tätä mopo-hommaa. Huomattavan paljon helpompaa ja halvempaa. Mutta nyt sitten taas kokeilla. Ja nyt kun se pytty on hoonattu, niin nyt sitä männärengasta pitää taas pikkusen sisään ajaa. Mutta mä en edelleenkään muuta mun kantaa sitten sisäänajosta. Sille on löytynyt selkeä syy, että miksi se leipoi. Mutta silti kuumottaa kyllä. Tää on aina vähän tämmöstä. Tää on koko ajan siinä rajalla tää moottori. Sitä ei ikinä tiedä milloin se voi hajota. No niin, nyt se olisi testattu ja ei leiponut. Ja nyt mulla on tuolla tulos ja voin kertoa, että huumoria on taas luvassa. Eli tässä on vanha ennätys 13,2 heppaa. Vetää aivan sairaan hyvin. Ja katsotaanpa mitä nyt tapahtuu. Eli nyt on se kampikammion puristusohje yli 1,3. Ja sen piti olla tärkeä juttu. Jotain on pielessä. Vaikuttaa siltä, että näin menetät 2 heppaa tehoa koko alueelta. Jaa, tämä on niin kovin tuttua. Jonkun jutun pitäisi toimia, mutta sittenkö minä kokeilen sitä, niin vaikutus on täysin päinvastainen. Mutta valitettavasti tässä on nyt taas pari muuttujaa. Mä en oikeastaan taaskaan voi sanoa varmaksi tuota tulosta. Ja ensimmäinen on se, että kun mä käynnistin tämän, niin mä huomasin heti, että siinä ei ehkä ole niin paljon puristuksia, mitä siinä yleensä on. Vaikka se on justiin hoonattu se pytty. Ja se männänrengaskin on lähes uusi. Ja sitten seuraava paha merkki oli se, kun se ei tahtonut lähteä käyntiin. Yleensä tämä lähtee aina ykkösellä käyntiin. Ja nyt se ei lähde kuumanakaan käyntiin ilman ryyppyä, eikä se jaksa käydä tyhjäkäyntiä. Ja nuo oireet on semmosia, että sillä jos yläkertaa väliä, niin se tekee noin. Eli siinä on nyt huolestuttavasti vähän merkkiä, että täällä ei nyt olekaan kaikki kunnossa. Ja mulla on nyt 2 epäilystä, joko se hoonaus epäonnistu. Se hoonausjälki saattaa olla liian karkia. Kun mä ensin hoonasin sillä karkealla hiomapaperilla ja sitten pikkusen niillä hienoilla kivillä, kun mä oon lukenut, että semmonen olisi hyvä, että siihen tehdään ensin karkeammalla semmoset syvemmät öljyurat sinne, tai ne naarmut, niin siellä pysyy paremmin öljy ja sitten se lopuksi vaan pikkusen kiillotetaan niillä hienommilla kivillä. Mutta jotenkin mä oon nyt vähän epäillyt, että olisiko se kuitenkin liian karkia se hoonauskuvio siellä. Ja sitten toinen on se, kun mä hioin sitä mäntää pienemmäksi. Siitä tuli nyt pikkusen pienempi, mitä se toinen uusi mäntä. En tiedä, voisiko sekin nyt vaikuttaa. Yleensä minun kokemuksen mukaan se ei juuri haittaa, jos se mäntä on pikkusen liian väliä, mutta kunhan se männänrengas on kunnossa. Mutta sitten taas, jos kokeilee käynnistää tätä, niin kyllä siinä on ihan selvästi puristuksia. Oikeastaan tuntuu, että ne on nyt lisääntynyt pikkusen. Ja niin sen pitäisikin, jos ei männänrenkaan sisään jo onnistunut. Mutta joku vika siinä silti on. Ja nyt siinä on selvästi sellainen ongelma, että se käy laihella, kun jos laittaa ryypyn päälle, niin se lähtee käyntiin. Ja se silloin käy alakerroksella paremmin.
Ja en tiedä, voisiko se täytetty kampikammio nyt tehdä sen, että se ei jostain syystä saa nyt imettyä bensaa niin paljon. Mutta musta tuntuu, että se ole siitä, kun silloin ekalla testillä ennen kuin tää leipoi, niin silloin se lähti normaalisti käyntiin. Enkä mä huomannut siinä mitään ongelmaa. On kyllä ärsyttävä homma. Nyt on taas hirviä se levittäminen, että mistä se johtuu. Ja sitten mun pitäisi pikkuhiljaa päästä testaamaan näitä uusiakin pyttyjä. Ja sitten mä alkoin se levittää. Putsasi aluksi ton kaasari. Ja ei lähde käyntiin. Ei auttanut. Ja sitten mä kokeilin säätää sitä rikkaammalle. Mä hakkasin pienemmäksi tuota ilmareikää, minkä mä muokkasin yhdessä aikaisemmassa videossa. Tuo siis laittaa sitä koko kierrosalueelta rikkaammalle, koska nyt se ongelma oli selvästi alakierroksella, niin pelkkä suuttimen vaihto ei olisi auttanut. Ja sehän meni tietenkin liian rikkaalle. Muutaman kerran piti porata se uudestaan auki ja hakata vähän vähemmän, mutta sitten se alkoi toimimaan. Mutta eipä siinä ollut eroa. Tulos oli edelleen yhtä huono. No niin, eli seokset ei ole syypää tehohäviöä. Ainakaan toistaiseksi en usko, että on. Joten sitten kokeillaan seuraava syntipukki. Eli tää sovitelevy. Ja nyt tähän mä aiemmin kehuskelin, että tässä on hirviät portaat täällä. Eli tuommoiset. Softaaja on tehnyt niin aloittelijavirhe, että ei ole edes sovittanut lohkoja tähän pyttyyn. Ai, eihän noista virtaa mitään. Varmasti menee ainakin 5 seppaa tuohon. Sieltä ei kyllä seosvirta, ei sitten millään. Eli nyt vedetään jyrsimellä auki tämän tiivisteen mukaisesti. Ja katsotaan paljonko se vaikuttaa. Kyllä minä sanon jo etukäteen, että ei vaikuta. No joo, kyllä mä myönnän, että tämä on jo niin pahan näköinen, että kyllä tämä saattaa jotakin tehdä. Mutta kyllä mä vähän yllätyn, jos tällä tulee vaikka 2 seppaa. Kumminkin tulee nyt vaikka 19. Mä olin siis aikaisemmin vaihtanut tuon matalemman männä ja sen takia piti sorvata tuota sovitelevyä ohuemmaksi. Niin sitten nuo portaat oli isoontunut noin isoksi. Joten nyt mä epäilen, että ehkä se tehohäviö johtuu siitä. Joo, ja se millä mä perustelen tämän, että tämä ei vaikuta, niin vaikka tämä äkkiseltään näyttääkin karmialta, niin kyllä siinä silti on tilaa. Jos katsoo niin täältä päin, niin kyllähän se tuosta pääsee vallan hyvin. Ja sitten jos laskisi yhteen nämä kaikki pinta-alat, mistä se kuitenkin tässä pääsee, niin kyllä se menee melko lähelle sitä kaasarinkin kokua. Että tämä tuskin ahistaa enempää kuin se kaasarikka. Ja sitten toinen syy on se, että mä uskon, että tämä huuhteluhomma toimii oikeasti niin, että nämä kanavat on sellaiset pussit, jotka se vaan käy tyhjentämään se nopeasti. Siinäkään ne huuhteluaukot auki ja niin se putki vaan tekee semmoisen älyttömän nopea imaisu, semmoisen niin kuin voitte kuvitella. Ja sitten kun se on tehnyt sen, niin näihin pusseihin jää niin kuin alipaine ja sitten sillä on se koko loppukierros aikaa pikkuhiljaa täyttää näitä. Mä uskon, että ne virtaukset tällä kampikammiossa on hyvinkin hittaita, että sitä vaan pikkuhiljaa valluu tonne. Tässä ei ole semmoista älytöntä suihkuvirtaa tonne.
niin nyt se olisi jyrsitty. Kyllä nyt lähtee. Sitä kun käy lukemassa Wikipediasta viilausopasta, niin siellä sanotaan, että ensimmäisenä portaat pois. Kieltämättä tuonne näkee nyt paremmin. Eli nyt tämä levy on sovitettu niihin lohkoihin. Mutta tätä ei pysty oikeastaan tämän paremmin sovittamaan tuohon pyttyyn, kun siinä on nämä nurkkapultit. Ja tätä ei pysty ratkaisemaan muuten kuin siten, että pitäisi hitsata siihen lohkoon umpeen nämä reijät ja sitten tehdä tänne kauemmaksi uudet kierteet. Tästä en ole viittinyt alkaa tekemään. Tietenkinhän tässä on seuraava syntipukki sitten tämä, että kumminkin se johtuu tästä, että nämä pultit on tiellä. Mutta en usko. Mä syön jonkun hatun, jos se on siitä kiinni. Pitääpä tässä jo valmiiksi harjoitella sitä repliikkiä. Ei vaikuta. Ei vaikuta. Ei vaikuta. Joo, ei vaikuta. No niin, ja tuttuun tapaan se on taas kasassa. Ja jälleen hiljennyttää julman tehopenkin ääreen, jossa teholisäykset on kyllä äärimmäisen harvinaisia. Ja nyt tuo olisi parempi vaikuttaa, koska nyt tästä puuttuu siis 2 heppaa siitä ennätyksestä. Jos tämä ei nyt vaikuta, niin eikä sillä muuta voi sitten enää olla kuin se kampikamion täyttäminen. Että se olikin äärimmäisen huono muutos. No niin, koe on tehty. Ja mä ehtin jo katsoa sen tuloksen. Ja kyllä nyt on taas niin huumoria kuin olla ja voi. Tämä on kyllä toisaalta, tämä ei haittaa yhtään, kun tämä on niin hauskaa joka kerta. Eli tässä on nyt 3. veto kuumalla koneella. Ja näin me heti, että toivomamme ihmettä ei ole tapahtunut. Ja verrataanpa sitten edelliseen, missä oli muuten täysin sama. Mihinkään ei ollut koskettu muuta kuin viilattu ne portaat sieltä. Ja tämä oli 5 päivää sitten. Hetkinen, ihan niin kuin tuolla olisi joku toinenkin. Tuossa on punainen. Oho, tuolla on ero. 0,1 heppaa ero. Ja tuo on niin pieni, että tuota ei käytännössä tarvitse huomioida. Tuo ei ole mikään selkeä ero. Elikkä näin siinä vaan kävi, että hirviät portaat siellä. Varmaan 10 grammaa lähti alumiinia sieltä pois. Ja ei vaikuta. Ei vaikuta. Elikkä näin paljon ollaan nyt menetetty sillä kampikamion täytöllä siitä 1,23 täyttämällä 1,35. Tämä on ihan järkyttävä menetys. Se on koko alueelta, se on todella paljon laskempi. Ja tämä näyttää siltä, että tämä on justiinsa samantyyppinen vaikutus, mikä oli sillä ensimmäiselläkin täyttökerralla. Että se on menettänyt tästä keskeltä enemmän. On tämä kyllä silti aika outoa. En mä olisi uskonut, että se menettää näin paljon. Mä arvelin, että se olisi pitänyt olla se perus, että se ei vaikuta. Mutta en tiedä mikä muu siellä voisi olla. Se ei ole kyllä nyt parhaassa säätössä. Kyllä se on liian rikkaalla nyt, mutta ei se voi noin isoa eroa tehdä. Ainut mitä mä mietin on se männänrengas, kun se männänrengas oli siinä silloin kun se leipäsi. Että se ei ole ihan täydellinen se rengas enää. Mutta siinä on kätteen tosi hyvät puristukset.
se oikein kunnolla jysähtää. Että eikä se vikaa siinäkään voi olla. Ja sitten mä kokeilin taas perinteiset sytytyksen sääjöt. Eli 5 astetta myöhäisemmälle ja 5 astetta aikaisemmalle. Ja sillä ei tietenkään ollut mitään mainittavaa vaikutusta. Onkohan se nyt tosiaan niin, että mun pitää ruveta perumaan tämä muutos? Mä aion tekemään tonne lisää kalikan tonne alle, että saa sen takaisin sen 4 milliä ylös. Ja sitten takaisin se 28 millinen mäntä. Mä jollain tasolla oli valmistautunut siihen, että tää saattaa loppujen lopuksi sitten auttaa. Muuten mä olisin ehkä tehnyt uuden tämän levy, että saa laitettua se vanha sitten takaisin tarvittaessa. Mutta ei siinä vissiin auta, kun tehdä tuohon joku lisää palikka. Joo, eli nyt mä kokeilen perua tuon kampikammion muutoksen. Mä otan tämän täyttöpalan tuolta pois. Tämä ei vaikuta niin paljon mitä tuo matalempi mäntä. Mutta mä en nyt jaksa alkaa taas säätämään tuon männän ja tämän sovitilevyn kanssa. Yritetään tuo jotenkin sulattaa pois tuolta. Mä purkin tästä kaasarin pois ja tankin pois, että ei vaan syty tulle. Ja toivotaan, että 13 heppaa tulee takaisin. No niin, nyt on se täyttöpala poistettu sieltä. Ja nyt se kampikammion puristussuhe pitäisi olla taas alle 1,3. Nyt jos tulee tehot takaisin, niin silloin voidaan kyllä tehdä erittäin vahvoja johtopäätöksiä. No niin, kuinkas kävi? Eli nyt minulla on hyviä ja mielenkiintoisia uutisia. Eli nyt on tehot tullut takaisin. Oikeastaan viimeistä piirua myötä 13,1. Ja katsotaanpa sitten se edellinen, missä oli vielä se täyttöpala paikallaan. Eli aivan jäätävä ero. Eli tämähän alkaa olla aika selvä peli. Ei sitä kampikammion täytöstä ole muuta kuin haittaa. Ja minähän sanoin oikeastaan itsekin ihan väärin siitä. Mä sanoin, ettei se vaikuta, mutta kyllähän se vaikuttaa huonolla tavalla. Kyllä nyt on formikuru servattu. Ai että. Menettää vain tehoa. Ja nyt mulla on eräänlainen teoria se, että miksi tolleen käy. Eli silloin kun se puristussuhe on isompi, niin se vaan lisää pumppaushäviötä. Se vaan puristaa sitä ilmaa siellä turhaa ja se menettää siihen tehuun. Kun se ei oikeasti tarvi sitä kampikammion pumppausta, kun tämä putki tekee sen niin kovaa imua, että se pystyy sillä huuhtelemaan tuota moottoria. Ja nyt tehän tässä on tietenkin mielenkiintoinen havainto, että jos sitä nyt isontaisi lisää, niin antaisiko se vielä lisää tehua. Eli nyt mun pitäisi korottaa tää sylinderi takaisin. Mutta nyt mulla on taas eräänlainen ongelma. Eli näihin uusiin pyttyihin tuli nyt semmonen vika, että näissä ei ole tätä imuhelmaa käytännössä ollenkaan. Niissä kernoissa oli suunnitteluvirhe ja siihen ei tullut metallia tuohon. Tästä mä oon jo jyrsinyt tuon nysään pois, kun se on ihan turha. Ja tämä aiheuttaa nyt semmoisen, että silloin kun tää mäntä on alakolkohassa, niin se tulee puoliksi ulos tuolta. Ja tää imupuoli ei saa yhtään tukia tuossa. Ja nyt mä vähän pelottaa, että kun se vatkaa siinä, tässä on jonkun verran välystä, niin silloin kun se kiertokanki vaihtaa puolta, niin se niinkö tyrkkää tätä mäntää toiselle puolelle. Ja sehän ei tässä paljon liiku, mutta sitten kun se kiertää siellä 15 000, niin kyllä se aika lailla varmaan helisee. Vähintäänkin se kuluttaa tätä mäntää. Nyt jos mä nostan tuon sylinterin takaisin ja laitan sen 4 milliä korkeamman männän, niin sitten tää ongelma pahenee vielä lisää. Eli se tulisi varmaan näin ulos sieltä. Se olisi niinkö vaan tuon verran sisässä. Ja sitä riskiä mä en kyllä uskalla ottaa. Se on nyt pakko mennä tällä matalemmalla männällä. No niin,
eli sylinteriprojektissa on vielä yksi iso juttu tehtävänä. Eli mun pitää valaa uusi semmonen pakoputkiadapterikappale, koska se vanhan pytyn pakoadapteri ei oikein passaa siihen. Kyllä alkaa ottaa jo kunnon päälle tää valaaminen. Kyllä tässä on ikä ja terveys mennyt jo moneen kertaan. Mutta ei se näköjään taas auta, kun vallaa uutta osaa. Ja nyt mulla on tässä taas uuden tyyppinen muotti. Mä nyt kokeilen tämmösiä uusia tekniikoita. Eli mä oon tulostanut sen pakoputkiadapterin malli ja se on haavattu tämmöiseen hiekkaan. Ja tällä kertaa tää ei oo epoksihiekkaa, vaan tämä on vesilasihiekkaa. Tässä on vesilasia, joka on oikeasti natriumsilikaattia. Ja tää vesilasi on semmonen varsinkin entisaikana käytetty semmonen todella monikäyttöinen aine. Ainakin mitä mä oon lukenut, niin tää on ihan ihmelitkua, jota voi käyttää vaikka mihin. Ja tätä on käytetty myös näihin valumuotteihin. Eli tätä sekoitetaan sideaineeksi tuohon hiekkaan samalla tavalla kuin sitä epoksia. Ja tässä on erikoisuutena se, että sitten kun siihen hiekkaan puhalletaan hiilidioksidia, niin se kovettuu. Se niin ihan muutamissa sekunneissa kovettuu. Eli tällä pystyy, tämä on täydellinen tapa tehdä nopeasti muotteja. Mutta mä en käyttänyt tätä niiden pyttyjen valaamiseen, kun mä vallaan ne raavasta ja mä oon huomannut aiemmin, että se vesilasihiekka menee niin betoniksi, kun se rauta on niin kuumaa. Niitä kernoja ei saisi millään pois sieltä tannosaa kiviseenä poralla, mutta se on hirviä työ. Aika moni ehdotti tätä vesilasia siinä sylinterivaluvideossa, mutta siksi mä en käytä tätä, koska se on niin vaikea purkaa se muotti sitten. Mutta nyt mä aion vallaan alumiinista sen pakoadapterin, niin siinä ei ole sitä ongelmaa. Eli mulla on nyt tässä tämmönen muottiköntti. Tämän pystyy kovettamaan myös lämmöllä. Mä pistin tämän vaan uuniin. Itse asiassa mä pistin tämän mikroon. Ja se kovettu siinä. Tosin piti tämä antaa olla yö yli. Ei näin isoa könttiä saanut kovin nopeasti kovettumaan. Paitsi sillä kaasulla. Mutta mulla ei nyt täällä kotona ole hitsauskaasupulloa. Voitte arvata miksi. Tai se ei sovellu keittiöön. Luulisin. Ja nyt tällä hiekassa on siis se 3D-malli. Ja nyt tällä vesilasilla on semmonenkin ominaisuus, että tästä ei tule mitään kaasuja samalla tavalla kuin sitten epoksista. Ja sitten tämä kestää kovaa lämpötilaa. Eli nyt mun pitää saada se 3D-malli täältä sisältä pois. Nyt alkaa grillauskausi, eli nyt mä aion grillata tämä. Mä pistän tämän grilliin ja sitten tää pallaa pois tämä 3D-muovi täältä. Tai suuri osa sitten ensin sullaa ja sitten se valluu pois ja sitten loput pallaa pois. Niin sitten mulla pitäisi olla valmismuotti ja tuonne vasta kaajetaan alumiini. Sinne vaan sitten kinkku. Samalla penkitetään tää grilli. Tää pitää saada aika kuumaksi. Se pitää saada ihan minimissään tuohon 250, mutta mielellään 350. Ei vaikuta. Jonkun 1,5 tuntia grillasi sitä ja kyllä se onnistui. Se muovi paloi kokonaan pois tuolta sisältä.
Mutta ikävä kyllä mä olin suunnitellut sen väärin sen muoti ja se oli niin liian matala. Ja sitten kun mä valloin sen, niin se ei täyttynyt kokonaan. Eli se kappale epäonnistui. Mutta sitten mä tein sen hitsaamalla teräksestä sen pakoadapteri ja se olikin loppujen lopuksi helpompaa. No niin, ja seuraavaksi viimeistellään US-ylinterin kansi. Eli mä tilasin nämä puolivalmisteena. Mun piti itse tehdä tulupan kierre tuonne. Ja sitten tää kuppi oli liian pieni. Ja nyt mä oon sorvannut tämän samanlaiseksi, mitä tää vanha kansi. Tai ei se ole kyllä samaa muotoinen, mutta se tilavuus pitäisi olla aika lähelle sama. Mä mittasin, että tämän tilavuus oli 3,3 millilitraa ja sitten se puristussuhe oli 13,25. Ja nyt mitataan vielä tämä ja lasketaan se puristussuhe. Mutta mulla olisi tavoite, että nämä olisi samat puristukset, niin ei tule sitä muuttujaa sitten. Ja tämähän on aika matala tää 13,3. Mutta teoriassa sen pitäisi kiertää paremmin matalalla puristuksella. Mutta mä sitten kokeilen myöhemmin erilaista kantta. No niin, sylinterit alkaisi olla nyt viimeistelty ja äsken puhistin nämä läpikotasi. Nyt ei toivottavasti ole enää mitään hoonauspölyä tuolla. Sitten kansi olisi valmis. Ja uusi pakoputken kiinnikeadapteri. Mutta nyt kanssa olisi aika alkaa lyömään paikalleen ensimmäinen. Ja ensimmäisenä testiin menee Mannerheimi. No niin, ja käydäänpä sitten läpi tämänkertainen moottorin dramatiikka, eli mitä kaikkea saattaa tällä kertaa hajota. Koska siellä aina täytyy olla joku mikä ei ole onnistunut tai joku patentti, mistä ei voi olla ihan varma. Eli tässä Mannerheimissa kävi nyt tuo, että tuo C-huhtelu 1 seinä siinä on tuommoinen ihan pieni kohta, mistä se on yhdistynyt. Se niin kuin on yhdistynyt, mutta tuo on ehkä 0,05 milliä. Ja tuo nyt saattaa olla, että jos oikein huono tuori käy, niin se männärengas ei kestä tuota ja hajua. Mutta kyllä mä silti uskoisin, että tuo kestää, kun ei se voi kuitenkaan upota tuonne mihinkään. Jos se yrittää lähteä uppuamaan tuonne, niin silloin siinä tulee lisää tuota seinämää vaan. Ja sitten toinen ongelma on tää sylinterin imuhelma. Eli tässä nyt tuli semmoinen onneton suunnittelu mukaan, että tähän ei tullut niinku helmaa riittävästi. Se niinku loppuu tuohon se tuki sille männälle. Ja se on sama myös tässä rytiissä. Tässä mä leikkasin nuo nysäät pois, kun niistä ei ole mitään hyötyä. Ja se aiheuttaa nyt sitten sen, että silloin kun tää manta on alakolkohassa, se on niinku tuossa, niin se tulee noin paljon essiä. Ja siinä ei ole paljon yhtään tukia tuolle imupuolelle. Ja se pääsee heilaseen tässä pikkusen. Ja tuo on taas semmonen, että tuosta ei niin voi tietää millään tavalla varmasti, että kestääkö tuo vai ei. Siitä mä oon ainakin varma, että se lisää tämän männän kulumista. Tai jotenkin on mielessä semmonen kauhuskenaario, että aina kun se käy tässä alhaalla, niin se keikkaa ja se niin sinne sitten helisee ja sitten jossain kohti menee tästä männästä helma poikki, kun se ei kestä sitä. Mutta eipä maalata piruja seinille. Kyllä se toimi, no ennenkin toiminut. Tässä vanhassa sylinterissä on vähän sama homma. Kyllä sekin tulee melko alas tuolta. Mutta siinä on sentään pikkusen jatkuu tämä helma niin tämä männän tapi alapuolelle. Tämä on ainakin kestänyt ihan hyvin. Eikä tässä männässä mitään älytöntä kulumeeläkiä ole. No niin, historiallinen hetki numero 168. No niin, ja seuraavaksi pitää katsoa, että aukeako ne aukot kokonaan ja mitkä on ajoitukset. Luultavasti tätä joutuu vielä säätämään, jos ne ajoitukset on ihan pielessä
Ja sitten se välyys siihen kanteen pitää katsoa. Kyllähän nuo ihan mukavasti on auki nuo aukot. Tuo A-kanava jää vähän alas. Kyllä sieltä tulee löylyä niin uskomattoman paljon. Joo, eli skuissivälyys on liian pieni. Ja se on epätasainen. Se on tästä päästä isompi. Mutta tuosta se leviää helpolla. Pikkusen vaan sorvaa tätä kantta. No niin, ja sitten mitataan vielä ajoitukset. Nyt mä mittaan ne tällä helpolla tavalla. Mä vaan mittaan tällä työntömitalla etäisyyden tästä pytyy yläreunasta niiden aukkojen yläreunaan. Ja sitten semmoisen nettilaskurin avulla katon. Mä suunnittelin, että pakoakku pitäisi olla 198, sitten A-huhtelu 130 ja B ja C 131. Mutta niitä on mahdoton saada niin tarkkaa. Niissä on ollut heittoja niissä kernoissa. Mutta toivotaan, että ne olisi edes 3 asteen sisällä oikein. No niin, eli täydelliset ei ollut, mutta ei mitenkään huonotkaan. Eli tuo pakoakku oli 195. Ja se on hyvä, kun se ei ole ainakaan liian korkea. Jos tuo pakoakku on liian korkea, niin sitä ei pysty korjaamaan. Mutta jos se on vaan vähäsen liian matala, niin sitä ei pysty viilaamaan helposti. Ja minun käsityksen mukaan, silloin kun on tämmöinen moderni 3-osainen pakoakku, niin silloin se optimiajoitus pitäisi olla joku 195. Sitä ei minusta hyödytä laittaa yli 200. Ja jos tämän pakoakun vettää hirveän korkeaksi johonkin yli 200 asteeseen, niin silloin se kyllä kiertää älyttömästi, kun siinä on paljon ulospuhallus alla. Eli se ehtii hyvin puhaltaa nuo pakokaasut ulos ennen kuin nuo huuhtelut auki. Mutta sitten taas sillä on semmoinen kääntöpuoli, että sitten jos tuo aukko on korkea, niin tämä puristusvaihe alkaa hirveän myöhään. Tai oikeastaan vieläkin merkittävämpi on tämä työtahti. Silloin kun tämä mäntä tekee työtä tässä vaiheessa, niin sitten tuo aukko auki ja hirveän aikaisin ja ne paineet pääsee karkuun. Niin se laskee sitten vääntyä. Ja sitten tuo A-huhtelu oli mukaan vaan 123. Siinä olisi kyllä varaa pikkusen korottaa. Mutta kyllä se noillakin pitäisi jotakin tehua tuottaa. Kokeillaan nyt ensin noilla. Ja sitten laitetaan vettä Mannerheimille. Tietenkin laitetaan vanhat törkyset veet. Se on karruisen olossa kasvanut. Ei ole varaa mihinkään uuteen vetteen. No niin, nyt pitäisi olla kaikki paikalla. Ai että, on tämä mukava tunne. Taitaa olla jo lähemmäs 3 kuukautta siitä, kun alkoin tekemään niitä keernoja. Ja siinä se ryökäle nyt on paikallaan. Sama Mannerheim-teksti kuin siinä 3D-piirto-ohjelmassa. On se aito. Seuraavaksi olisi sitten presidentin virkaan astujaisseremonia ja siinä yhteydessä käynnistys. Ja sitten sen jälkeen on taas A-softa-kanavaan kenties karmea hetki taas moneen kuukauteen, kun se leviää, että ei vaikuta.
En tiedä uskaltaako sitä edes kokeilla. Jos se pettymys onkin niin karmia, ei sitä uskalla edes ajatella. Ja sitten lähtee. Nonni, sehän Mannerheimi pärisi ihan hyvin. Piti virkaa astujaispuhe. Se nyt käy kauhean rikkaalla, kun mä menin sääteleen taas tuota Kaasarin ilmareikää. Silloin kun mä testasin sitä kampikammio juttua. Se ei aivan täysiä kierroksia ota. Ja yksi vesivuoto oli tuossa Pytyn kylässä. Siinä on joku valuhuokona ja se tuli sieltä välistä. Mutta mä paikkasin sen pikaliimalla. Onneksi ei ole sillä sisällä, ettei mene se vesi sinne sylinteriin. Ei saanutkaan vaikuta, että olisi mitään vuotoa sinne sisälle. No niin, ja sitten on taas aika pitää puhe ennen tehonmittausta. Ja tästä nyt tulee ehkä merkittävin puhe tänä vuonna. Elikkä nyt mikään ei vaikuta. Mä kutsun sitä vaikuttamattomuusteoriaksi. Sitä on monen kertaan todistettu tämän moottorin kanssa. Mutta siltikin nyt nykyinen ennätys on 14 heppaa. Ja oikeastaan voisi melkein sanoa, että se on kaikki tullut sitä pakoaukon isontamisesta siinä vanhassa pytyssä. Kyllä siinä ehkä joku 1 heppa tuli kisasähköistä ja sitten kaikista muusta pienistä säätöparannuksista. Mutta nyt on sitten tehty 2 uutta pyttyä, tai kohta 3. Ja nyt täytyy taas kysyä, että vaikuttaakohan. Ja sitten näissä pyttyissä on nyt jännä tämä juttu, että nyt mulla on se koukku täällä P-kanavassa. Tässä vanhassa pytyssä ei ole sitä koukkua. Tässä tää P-kanava tulee suoraan täältä. Ja sitten on tää Kekkonen. En kertonut, mutta sain tuon Kekkosenkin valettua. 3 kertaa piti yrittää, mutta esitellään se myöhemmin. Mikä on muuten pitäisi olla täysin sama kuin tää ryti, mutta tässäkään ei ole sitä koukkua. Eli tällä nyt selvitetään se ikiaikainen kysymys siitä koukusta. Jahka sinne asti päästä. Voi olla, että menee aika kauan ennen kuin mä saan sen testattua. Ja nyt mä tunnen henkilökohtaisesti montakin henkilöä, ketkä uskoo, että tää P-kanavan koukku on se taikajuttu näissä
he on sitä mieltä, että tämän B-kanavan pitää olla justiinsa tämmönen, että se on niinku tämmönen selvästi pienempi kuin tää A. Ja sitten se tuolla lopussa tekee sen mutkan tonne sylinteriin, että se niinku ensin lähtee näin, mutta se vasta siinä lopussa kääntyy sitten tonne. Ja nyt minun mielestä tälle koukkuasialle ei ole mitään konkreettisia todisteita muuta kuin se, että kaikissa pyttyissä vaan on yleensä tuo koukku. Kaupasta ei saa sellaista pyttyä, missä sitä ei olisi. Mutta sitten taas semmoisetkin kaupan pytyt, niin ne saattaa olla hyvinkin laiskoja. Ei niissäkään ole automaattisesti mitään 16 heppaa tehua, vaikka siellä olisi mitään koukkuja. Toisaalta se kyllä johtuu yleensä siitä, että niissä on muutenkin pienet nämä aakut. Ja minä nyt on kiinnostunut sitä asiasta sen takia, kun mä oon vähän epäilyttää, että se koukku on siellä, se on vaan joku historia jäänne. Tuossahan on nyt näkyvissä tuo alkuperäinen pinnapultin paikka. Niin sitä ei ole ikinä voitu vettää täältä suoraan, kun siinä on aina ollut se pinnapultti eessä. Niin kuin joskus 70-luvulla. Se on niin sellaista historian painolastia. Nykypäivänä ne pinnapultit on kaikissa uusissa moottoreissa siirretty tänne kauemmaksi, niin siinä ei ole mitään estettä tehdä sitä, mutta kyllä mä vähän luulen, että siellä tehtailla paljon mietitään, että miksi korjata toimivaa. Ja sitten jos tämä vanha pyttykin pääsee 14 heppaa ilmasta ja koukkua, se ei ole mikään huono tulos enää. Ainakin sen verran mitä mä tiedän niitä kaupan pyttyjä, niin tämä alkaa olla sen Malossi MHR:n tasoa. Tämä ei ehkä vielä ihan pärjää sille Pidalotin pytylle, mutta kyllä mä luulen, että tämän pitäisi olla yhtä hyvää melkein kuin se Malossi. Ja mikäli se koukku vaikuttaisi sillä niin paljon, niin ei tämän tilanteen pitäisi olla mahdollista. No, mutta koukkumysteeri se leviää vasta sitten lopullisesti, kun kokeillaan tää kekkona. Eli nyt on siis kysymys, että päästäänkö oikeaoppisilla koukkupytyillä nyt tonne 20 heppaa. Voisiko tulla suoraan 6 heppaa lisää? Ja kylläpä mä vähän veikkaan, että ei mitenkään tuu suoraan 6 heppaa. Tuskinpa vaikuttaa paljon mitään. Luultavasti nämä pytyt on puoli heppaa parempia kuin tuo vanha. Tämä on minun jälleen tämmönen realistis-pessimistinen arvaus. Mutta mä oon silti aika varma, että tällä kertaa vaikuttaa. Koska mä aikaisemmin huomasin, että jos tässä systeemissä joku vaikuttaa, niin se on tää pakoaakon koko. Ja nyt tässä on niin avara tää pakoaakko, kun pystyy olemaan. En tiedä, voisiko tuota vielä isonta. Tuonne näkee tosi helposti sisään tuonne pyttyyn. No näkee tästä vanhastakin pytyistä, mutta kyllä se on selvästi ahtaamman näköinen. Kyllä tämän täytyy vaikuttaa. Kyllä tällä paremmalla pakokanavalla tällä on pakko tulla joku, no ainakin se puoli heppaa lisää. Mä annan nyt omaa veikkauksen ja mä oon niin optimisti, että mä veikkaan, että nämä on vähintään hepaan tehokkaampia kuin tuo vanha pytty. Eli päästään tonne 15. Ja se olisi siis 14 tähän minun penkkiin. En tosiaankaan usko, että pääsee 20, mutta jos aivan satumaisen hyvä tuuri käy ja mistä sen tietää, vaikka tuo koukku olisikin se taikajuttu, se vaan vaatii, että kaikki muukin on kohdilla. Että periaatteessa älyttömän hyvällä tuurilla voisi olla jopa joku 17. Ja mitä mä oon kattonut niitä muiden viilaajien videoita, niin sillä Patrick Pählerillä on tää sama AM-kotoinen kone ja vakioläpäät. Tai ei ihan vakio, mutta tuo TPR-läppärunko. Ja sitten aika lailla samankokoinen kaasari. Ja sitten sillä on se Pidalotin pytty. Ja sillä oli joku 18 heppaa. Eli jos tämä on nyt yhtä hyvä kuin se Pidalotin pytty, niin ei pitäisi olla kyllä mitään syytä, miksi ei tulisi 18. Paitsi se, että Keski-Euroopassa ne dynot näyttää varmasti ainakin 1 hepaa liikaa. Se saattaa olla, että täällä Suomessa on niin huono ilmanlaatu. Ei täällä viihykö hirvet ja ampiaiset. Eipä se ole ihmekään, että ei moottoritkaan oikein anna tehua. No niin, puhe on nyt pietty. Nyt aloitetaan tehomittaus. Eikä aina tietenkin sisään ajetaan pari kertaa kiihytetään, niin sisään ajoo siinä. Ja sitten se käy aika rikkaalla, mutta sillä pitäisi pystyä ainakin mittaamaan. Mutta pitää sitten vielä pienentää tuota pääsuutinta.
eli sehän ei onnistunut. Tuli vesivuoto tuolta pytyyn alta. Se on alkanut vuotaa sitten alkuperäisestä vesikanavasta. Mutta syykin selvisi miksi. Eli tämä sylinterin kiinnityspultti on 2 milliä liian pitkä. Niin se on ottanut tuohon lohkoon kiinni ja sitten se on puskenut tätä adapterilevyä ylös. Tässä on pikkusen taittanut sitä. Aika pahaa mukaan. Onneksi ei ole mitään vissiin vielä halennut. Ja nyt mä en pystynyt väjäyttämään ihan loppuun asti. Mutta mä en tällä kertaa kattonut tuota hevosvoimanäyttöä. Nyt on lähes täydellinen yllätys. Mutta mä katsoin tuota vääntökäyrää, tuota renkaan vääntökäyrää. Niin se lähti kyllä melko muikeasti nousemaan. Väittäisi, että meni selvästi korkeammalle mitä aikaisemmin. Joten katsotaanpa paljonko ehti rykästä. Kyllä nyt musta tuntuu, että nyt vaikuttaa. Sisään ajoveto jo nousee. Ei, 12,7. Ei ole ennätys, mutta ei se käynytkään hyvin. Se jotenkin samaan aikaan kun se vesi alkoi ruiskaamaan, niin se jotenkin uuvahti. Se ei ole nyt ihan säätöä. Ja 12,8. Kyllä musta tuntuu, että kohta paakkuu ennätykset. No niin, eli sehän meni purkuhommiksi. Mä laitoin prikaasen pultin alle, mutta sehän ei tietenkään korjannut sitä vuotoa enää. Ja nyt pitää purkaa ja katsoa, ettei sillä ole mikään vääntynyt ja sitten vaihtaa alatiivistä. Eli tuo alatiiviste on revennyt tuosta vesikanavan kohdalta. Ja nyt kun mulla sattuu olemaan tämä koneistajan graniittinen mittataso, niin tällä voi hienosti tarkistaa, että onko tää vääntynyt. Ja ei keikkaa mistään. Eli kyllä se on kunnossa. No niin, nyt tässä ei enää vuotanut. Ja nyt on Mannerheimin tehot alustavasti mitattu. Ja en tiedä vielä tulosta. Mutta sen verran ehtii huomata, että ei se jotenkin kierrä nyt. Se jotenkin uuvahtaa siinä. Ja sitten mä koitin säätää sitä sytytystä. Mä pistin myöhäisemmälle ja aikaisemmalle ja se ei oikeastaan muuttunut. Ja sen takia minulla on nyt taas semmonen harmillinen ajatus takaraivossa. Mä tiedän jo, että se on hyvä, mutta tässä ei tosiaankaan nyt tulla hyppäämään kattoon riemusta. No niin, ja katsotaanpa tuomio. Onko Mannerheimistä mihinkään? Ei voi olla totta. Näettekö te samaa mitä minä näin? Eli nyt on hyvinkin erikoinen tehoalue. Tosi paljon erilainen tehoalue. Ei se jaksa kiertää kunnolla. Mutta huippulukema 13,1. Edellinen ennätys oli 13,2. Hyvät ihmiset, vaikka presidentti päättäisi eduskunnassa, että viilaamalla ja sylinterin tekemällä niin saa mopoon viritettyä, niin näin se vaan on, että ei vaikuta. Se on lähes tismalleen sama huipputeho. Eikä se voi olla kovin pahasti säädötkään pielessä, kun mä säätin sitä sytytystä jo. Eikä siinä oo mitään isoa eroa. Jos pisti aikaisemmalle, niin sillä se huononi selvästi. Ja myöhemmällä ei oo iso ero. No ja sitten alkaa epätoivoinen säätö.
Nyt mulla on jo sen verran kokemusta, että mä tiedän melko suurella varmuudella, että tämä ei tule vaikuttamaan mitenkään merkittävästi. Mutta periaatteessa tämä nyt on rikkaalla. Se oli lähes kohdillaan, kun mä pistin tuota neulaa alaspäin. Mutta Kokkelaan pistää nyt tämän pienempi suuti. Ei vaikuta, ei vaikuta, ei vaikuta. Sitten valitaan taas uusi vaikutusruuvi tai vaikuttamattomuusruuvi. Nyt oli 140 ja laitetaan 135. Nonni, minä tiesin. Ei oo eroa. Siis oikeesti ei oo. Tuossa se 140 suuti. Se oli vähän parempi sillä. Siis oikeesti uskomatonta. Sen kuuli siinä, että se otti paremmin kierroksia sillä pienemmällä suuttimella. Mutta ei silti oo käytännössä mitään tehoeroa. Tässä niinku oikeesti itekin mykistyy taas. Jos kysyt keneltä tahansa kaasariukolta, moottoriukolta, joka on säätänyt kaasareita, että vaikuttaako kaasarisäädöt, niin varmasti sanoo, että kyllä vaikuttaa. Mutta tässä osoitteessa niin tällä tehopenkillä ei vaikuta. Ja tosi moni on aiemmin kommentoinut, että onkohan tuossa mun tehopenkissä joku vika, kun se tuntuu, että ei mikään vaikuta. Mutta ei siinä oo. Mä tiedän, että siinä ei oo. Koska kyllä se nyt näytti näin iso ero kuitenkin noille sylintereille. Tai siis tässä vääntöalueessa se ero. Se on vaan tämä todellisuus on tarua ihmeellisempää. Eli tässä on nyt Mannerheim ja Vanhanpytyn tehokäyrät. Ja projektin tavoitteen kannalta tämähän on jälleen kerran pettymys, eli huipputeho ei ole yhtään parempi. Ja tässä mä olin jo säätänyt sitä melko kauan ja ei se tosta mihinkään muuttunut. Mutta se mikä on muuttunut, niin se on tää vääntöalue ja tässä on nyt kerrankin iso vaikutus. Eli tässä USA-pyty saa huomattavasti kapeampi tää vääntöalue, mutta se tekee tosi paljon kovemman väännön tässä matalemmilla kierroksilla. Eli paras vääntö on 7,4 newtonia ja tällä vanhalla pytyllä 6,8. Tämä on siis niin laskennallinen kampiakselivääntö, mutta tästä ei ole korjattu niitä häviöitä. Eli oikeasti siellä kampiakselilla on melkein 10 newtonia vääntöä. Tai saattaa olla jopa ylikin. Ja tämähän tarkoittaa nyt sitä, että näillä kerroksilla se uusi pytty toimii tosi hyvin. Eli se saa huuheltua sinne älyttömästi sitä seosta. Ja siinä on potentiaalia kyllä isoihin tehoihin. Mutta jostain syystä se toiminta on vaan liian matalilla kierroksilla ja se ei suostu nousemaan tänne ylös. Nyt jos arvioi, että jos tämä sama väännö saisi siirrettyä tänne ylemmäksi, tänne 14 000 kierroksen, niin silloin tällä saisi varmaan helposti 15 heppaa tähän mun penkkiin. Mutta nyt onkin sitten kysymys, että miten se saa siirrettyä sinne ja miksi tämä alue on näin kapea. Jos se on näin kapea, niin se ei ole yhtään hyvää. Käytännössä tämä ei kiihy yhtään lujempaa kuin tuolla vanhalla pytyllä. Mutta kyllä tässä on aineksia läpimurtoa. Seuraavaksi pitää tehdä pakoputkikokeiluja ja koittaa tietenkin se rytisylinteri. Ja vahtipäiviä on enää muutama päivä ja tuossa mopossa on hirveästi muutakin tekemistä. Mutta ei kai siinä. Taistelu tehoja saamiseksi jatkuu. Sitten vasta luovutetaan, kun on koko moottori valettu itse. Seuraava video tulee sitten joskus vauhtipäivien jälkeen. Kiitoksia taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.